tervetuloa seuraamaan Espoon Mielenlaakson lukion vuoden 2023 vanhoja tansseja. Minä olen Jasper. Minä olen Sylvia. Ja minä olen Navala. Me juonnamme tämän vuoden tanssin. Tänään meillä on tässä näytöksessä vieraana Lähdenrannan ja Virkailun koulutusmatkalaisen. Mielenlaakson koulun 7 ja 8 ja sekä Järvenperän koulun 9. Hienoa, että olette paikallaan. Iso kiitos teidän opettajille, että olette mahdollistaneet tämän vierailun. Hyvä yleisö. Tänä päivänä tämä ikäluokka on vihreän lukion kakkosia ja te juhlavieraat olette erityisessä asemassa. Nämä ovat ensimmäiset vanhat tanssit tässä syksyllä valmistuneessa uudessa hienossa liikuntalossa. Vanha perinne on saanut uudet puitteet. Pidemmittä puheitta kutsumme sisään päivän päätähdet. Nauttikaa esityksestä. Olkaa hyvät, vanhat 2023. Olivia Järvinen ja Elia Suorka. Aino Lempiäinen ja Eemi Kielosta. Emma Lula ja Elias Otala. Oona Härkänen ja Oliver Lind. Milla-Maria Johansson ja Akseli Vitänen. Heidi Ojantausta ja Aleksanteri Siren. Ronja Yliniemi ja Eetu Kulpakko. Selma Keho ja Virkku Vartiainen. Sara Sulus ja Arttu Virjo. Velma Haanperä ja Eero Rantanen. Diana Lämäläinen ja Veeti Vuorinen. Iida Kuisma ja Teo Toivari. Tiina Päkelä ja Kirjo Tossila. Unna Nöi ja Unna Hiljoni. Lumi Pyylampi ja Uni Pyöri. Milja Torkki ja Niilo Rissanen. Lotta Lahti ja Oskari Siren. Lara Omar ja Olavi Craig. Iida Paussu ja Gianni Kopec. Julia Kinnunen ja Vali Vuorinen. Jenna Rykkönen ja Roope Saukosaari. Emma Gatford ja Atte Koukonen. Saala Saarikoski ja Frans Kaunismaa. Sara Siponen ja Santeri Karnaberg. Karolina Korpisalmi ja Aaro Teemu. Anneli Ykkönen ja Aaro Sujala. Elise Himmelvaus ja Saku Hakala. Linja Hännikäinen ja Kalle Heikkinen. Tessa Algren ja Chris Luomajoki. Ivy Jin ja Noa Luonasmeri-Mäkönen. Jenna Kauppinen ja Väinö Kylä-Rikola. Heini Martin ja Arjan
Ensimmäisenä tanssina esitettiin itävaltalainen avaustanssi. Tämä tanssi on pitkien perinteiden myötä avannut vanhat tanssit lukioissa ympäri Suomea. Tämän jälkeen nähtiin kävelytanssi, jonka nimi on Poloneesi, ja siitä vuoro nimeltä Pujottelu. Jatketaan esitystä valssipohjaisten tanssin parissa. Seuraavana tanssitaan Sainz, Bertrand Waltz sekä salongitanssi Pas de Spanje. Muodostuneen jokavuotiseksi perinteeksi. Vierelaakson
vanhoja tansseja tanssit aikoinaan tuossa koulun vanhassa jumppasalissa, missä tämäkin ikäluokka on muutamia kertoja arvitellut. Tämän jälkeen Virenlaakson lukion tanssit on tanssittu vanhassa koulussa sijainneessa isossa salissa, Putojantien liikuntatalossa, Kilonpuiston koululla, Virenlaakson alakoululla, mutta nyt ollaan siis palattu kotiin. Ja varmasti tässä salissa tullaan näkemään tulevien ikäluokkien vanhoja tansseja vuosikymmenten ajan. Seuraavissa tansseissa tyyli muuttuu. Ensin näemme kaikkien tunteman espanjalaisen kävelytanssin kikapoa. Kikapoa on tanssi, joka on ehkä tuntevin vanha tanssi. Tämä on varmasti tuttu myös monille teistä. Mutta katsokaa tarkkaan. Voipi olla, että tunnistat tanssista vain yhden vuoron. Tänä vuonna perinteisen tanssiin on lisätty uusia vuoroja. Englantilaisesta Jimmy Block Percysta on tullut osa lukiomme vanhojen tanssien perinnettä, sillä sitä on tanssittu lukiossamme jo 15 vuoden ajan. Tanssin on väitetty olevan peräisin keskiajalta. Thank you.
tässä vaiheessa esitystä vauhti kasvaa. Seuraavina vuoroissa iloinen rivitanssi Virginia Reel ja Katrin, jossa kuviot vaihtuvat vauhdikkaasti. Virginia Reelia on tanssittu Englannissa ja Skotlannissa 1600-luvulla. Neljö- ja karuselikuvioissa pyörähtelevää kontratanssi Katrinia tanssittiin 1700-luvun Ranskassa. Thank you.
Tää on murto. Tanssi on myös kuntourheilu. Voit olla varmoja, että tällä hetkellä monella tanssijalla hikivalu. Varmojen tanssi on ehkä arvokkain antiikka, opiskelijoiden yhteisöllisyyden ja yhteishengen parantaminen. Tämä näkyy myös hyvin vahvasti tanssijoiden kyselyssä. Lähes kaikki vastanneet korostivat kurssilaisen hyvää yhteishenkeä ja rentoa meininkiä kurssilla. Eräs tanssija muotoili vastauksen näin. Paras yhteishenki on sellainen, että ketään ei jätetä ulkopuolelle, ja se on parantanut se, että autetaan yksi voimasaa. Hienoa kuulla tällaista nuorilta. Mitä olisivat vanhat tanssit ilman tangon taikaa? Ennen tango mustasukkaisuutta näemme uuden salsakoreografian. Tanssijoista Aari ja Kiia suunnittelivat ja opettivat uuden salsakoreografian ryhmälle yhdessä Marin kanssa. Yeah.
tanssijoilta kysyttiin myös selviytymisvinkkejä tuleville ikäluokille vanhojen tanssijoiden silmällä pitäen. Tähänkin saatiin hauskoja ja oikein hyödyllisiä vastauksia. Tässä muutamia. Älä ota liian vakavasti. Noustu ainakin pari kertaa harjoituksessa tai itsenäytöksessä. Käytä nödöä ja kerrota muiden käyttämään. Lähde mukaan, vaikka et tukisihan olevasi tanssia. Hauskaa ja yhteisöllinen kurssi. Vastaavaa kokemusta ei ole. Ota rennosti ja muista pitää hauskaa. Tanssi kyllä oppii ajallaan. Ja nyt on taas aika siirtyä tanssien tunnelmalliseen päätösosuuteen. Loppu on valssin taika. Ensimmäisenä vanhat esittävät teille kehuvalssin. Siinä pääsevät heilahtelevat hameenhemmat oikeuksiin. Tätä seuraa Petrin piinivalssi, joka tanssitaan monien tuntemaan vanhoja poikia viiksekäitä valssiin, sekä upeaan viinervalssiin. Viinervalssi on perinteisesti päättänyt tanssiaiset. Viinervalssin alkujuuret ovat itävaltalaisessa kansantanssissa nimeltä Länder. Valssi syntyi kuitenkin vasta 1700-luvulla. Wienervalssin tekivät suosituiksi Josef Lanner sekä Johann Strasmarenki.
Yeah.
Ja iso kiitos myös teille, hyvä yleisö. Hienoa, että pääsitte paikalle.